ystävät, katselijat ja kuuntelijat. Saira Venner. Sverigedemokraterna är mycket stor partiet i Sverige. Sanon tässä vähän ruotsia välillä, kun Ruotsin vaalit lähestyvät ja mediassa täällä Suomessa on tehnyt täydellisen pimennyksen Ruotsin riksdag-vaaleista. Ja näytän tässä pienen lapun, mitä mikään media Suomessa koskaan julkaisisi. Valitettavasti tämä on nyt sitten mustavalkoinen, tämä, että tämä ei nyt sitten kovin hyvin näy. Mutta katsotaan nyt, näkyykö siellä noita. Mitä siellä näkyy? Tämä pylväs, tämä. Hetkinen, kun tämä. Joo, toi harmaa pylväs tuolla. SD tarkoittaa Sverigedemokraatteja. Ja siinä on sitten seuraava on sitten Ruotsin demarit siellä tuolla jossain. Tuolla, juu. Ja Sverigedemokraateilla on siis 25,5%. Sverigedemokraterna har 25,5% gallup. Och Sverige behöver nya linjen. Det är mycket bra. Se on siis hyvä asia, että Ruotsi tarvitsee uuden linjan. Ja tässä on medialla sitten vähän nikottelemista. Jos kansa ajattelee väärin, siis niin kuin sanotusti väärin, kuten EU käskee ajattelemaan. EUhan määrää, kuin kuuluu kansan ajatella. Ja kova propaganda täällä on laidasta laitaan. Erilaiset salajärjestöt, jotka on muun muassa EUn taustavoimia ja sekä kulttuurimarksilaiset ovat löytäneet toinen toisensa, että media saadaan pimennettyä. Ja media on itsensäkin pimentänyt ja kirjoittaa vaan niistä asioista, mistä se haluaa. Eli ilmastonmuutos ja sitten pride. Siellä on jatkuva papukaija päällä ja sitten Brexitistä ei saa, se on paha asia. Brexitit pitää perua, se on väärin äänestetty, pitäisi järjestää uusi äänestys. Kaikki vaalitulokset ovat EU-mielestä vääriä, jos kansa äänestää eri tavalla kuin EU-eliitti haluaa. No totta kai he haluavat pitää pullamössö päivistään kiinni, sanotaan, ja syödä kultalusikalla ja hyvät edut. Heillä on pelko siitä, että heidän etunsa on loppumassa ja sen tähden kova ajojahti ja propaganda on päällä jatkuvasti, jotka ajattelevat väärin. Ja se EU-eliitin hunajapäivät voi ollakin pian lopussa, nimittäin kun Puolassa on väärin äänestetty, Unkarissa, Tsekin maalla, Slovakiassa, Itävallassa, Italiassa, Pohjoisen liittoinen kumppanit ja Ruotsissa ilmeisesti 3 viikon päästä saattaa olla väärin äänestetty, että tämä Sverigedemokraatit
on vähintään kolmen suuren puolueen joukossa. Se voi olla toinen, mutta se voi olla ykkönenkin. Ei vaalit ole vielä pidetty, se on ainoa galluppi kyllä. Mutta Eurooppaan tämä tarkoittaa sitä, että suuria muutoksia on tulossa ja tämä pakolaisten pakkosyöttö politiikka ja aivopesu, niin ihmiset ovat kyllästyneet tähän jatkuvaan aivopesuun yksinkertaisesti, kun ne halutaan niin kuin koko ajan tuolla pyörii pesukoneita, lisää pakolaisia, joo, kyllä vaan joo, mutta kuka maksaa? Jos eliitti kutsuu maahan pakolaisia, niin he maksaisivat itse, heillä on maksukykyä, mutta lähettävät laskun köyhille maksetta.